pistän 3, koska se on nyt meidän US. Ja sit me vaan vedetään. Niinhän se on. Tuonne oma chopperi ilmassa. Onko se chopperi? Oh. Siellä vedettiin seläskivegeen. Tosta otettiin hitmarkerit seinästä ja tän tehtiin se siitä. Jumalauta on pesetty. Sit mennään tietenkin vähän piiloon. Tää on musta laittaa No melkein... vedetään! No niin, pistetään tän YouTubeen, jos sä vedät nuke. Näin. Ei meillä ois nuke päätetsi kauhean. Okei, nyt mä vaan näytän näitä missä mä oon. Onks tässä teattermode valmiina? Ei. Miksei? No kun ei oo. MV3. Ei oo. Oho, äijä pistää sedukkaa. Pistä vähän soimaan musiikki. Jumalauta. Äijä seuraavasta se on Predatori. Se nyt ei oo mikään hirveä saavutus. On se tähän alkuun hyvä. Niin. Haista kukkaa. Oliko sillä AK? No en mä tiedä, mua ei nappaa enää pahemminkaan. Oho. Tuo mä näin jonkun laskin. Siellä on joku vuolhäkkä. Ei siellä ollut ketään kuitenkaan. Eipä. Mitä? Älä valita sä siellä. Mikä se sun on sä nyt? Paljon sen väliin. Tää on vaan niin hassua, kun voi vaan vetää. Mitä se siellä? Mikä Junne tässä on nyt kauhean? Junne. No vitsi toi! Näetkö sä nyt mikä laki vitsi? Vitsi roskasäkki, vitsi sun vika oli kaikki, vitsi maitokin kauhea. Kato sut Vitsi, tatsee. ketä tossa on Liston Haager? No just näin. Hyvä vaan, vitsi. Aika sit valittaa koskaan. Hei oikeesti. Hei nyt sä keskityt onni. Sun pitää vetää vähän vaan chillisti ja vetää vähän. Nyt sä tiedät, vähän vetää vaan. No sit kaikki menee haavaan. No joo, UAV on online. Mä lähden backstappaamaan, kukaan ei oo sellaista koskaan keksinyt. Niin, kuuliks sä? Kukaan ei koskaan keksinyt. Backstappausta, sitä vois väpätä ja vetää käteen. Häh? Mä en... Back. Missä nää fabbarit on? Mitä te siellä? Siellä on ovella. Mitä mä sen tuon? Mut sillä ei niin väliä, onko se aika? Kun kumminkin tuolta tulee aina. Kun tuolta tulee aina sellainen joku jäätävä backstabbari. Että se on niinku kauhea se. Vähän niinku sä äsken. Mitä se siellä valita? Se on niinku muu. Joo. Joku No, assi. älä valita, assist on ihan hyvä. Niin, rauhoittuuhan se kodugis. Niin joo, tuu sieltä. Niin mikä sun ongelma on? Valita siis. Niin just, vitsi dogi. Sanois mä sul jotain? Häh? Hei, minne sä... Kato sun statse, onks sä ekana? En mä jaksa katsoa. 11 ja 3, jumat kukkele. Hei siinä alhaalla. No ei varmaan. Ikkunassa! Se hardas No on. anteeks! Se hardas mä varmaan 1,5 minuuttia. Mitäs Puoli tuntia aina. No mitäs silloin väliin? No silloin sitä väliä, että olisit saanut tapoa Mä sille. en nähnyt sitä. Niin silloin sillä ei oo paljon väliä. Kuuliks sä, hä? Niin mä tiedän, että se ärsyttää. Joo. Mä tiedän. Joo. Olikohan se sit siinä? Ei, meidän pitää kuvata tätä koko video. No on pakka. Oh. No niin onkin, no ne sanoi just äsken. No mä luulen, että se on... No niin. Sookeli, äijä osu sen. Mikä hitton oli? Joo. Hei se hienot siisti. Hei, tee vininkille. Ei varmaan tee.
No joku teki se. No joku mitä? 12.4. No niin, hei Erkki. Kato nyt, kato. Oho. Ja se veti Oho, Daubrukselle. se veti oikein kunnon pommit Joo, sinne näkyy säkkeen. joskus.